Viini TV:tä, Suomen... Vittu, nyt meni uusiksi. Unohdin, mitä piti sanoa. Palas. No vittu, vedetään sen perään. Vedetään vaan. Katsot Viini TV:tä, Suomen epäkeskointa viinimediaa, menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo sekä Ilkka, Suomen viiniskeinen hemulilehmä Siren. Mutta Chances on poissa. Niin, viimeksi sä taisit heittää sinne jorpakkoon, mutta mä vähän epäilen, että sä et ikinä hakenut sitä sieltä. Mä en olisi tosiaan sen jälkeen Chancesta nähnyt. No kun se meni niin helvetin syvälle ja mä en osaa kuin kahlata, niin... Käsi koiraa osaa tuida vähän. Se meni vastaan. Hei, kun meillä nyt ei ole Chancesta, niin mä ajattelin, että otetaan tämmönen korvaava muovinen esine, niin mä haluaisin esitellä sulle Rainerin. Eli Rainer Kastelukannu on meidän tämän päivän maskotti. No niin. Voitko sieltä juoda viini? Älä kaada sieltä, okay. Siellä on likavettä. Haisen vessa. Yes. Tänään on hyvinkin häröaihe, mitä viineihin tulee. Tämähän on viiniohjelma, jos joku uusi tulee katsomaan, niin viineen me yleensä täällä juodaan. Ja mä ajattelin maistattaa sulle tämmösiä mielenkiintoisia viinejä. Tsekistä, Unkarista ja sitten Italiasta, joka tulee ihan Slovenian rajalta semmoinen häröviini. Kuulostaa hyvältä. Ja siis tilannehan on se, että helteet on jatkunut viikko tolkulla, niin viinikaappi rupeaa olemaan kohtuullisen tyhjä. Jano on ollut kova kuumalla, niin nyt on oikeasti kaiteltu syvältä. Nyt meillä on tsekkiläistä viiniä. Ja se unkarilainenkaan ehkä se kaikkein yleisin viinimaa on. Ei, ootko juonut ylipäätänsä tsekkiläisiä viiniä? Joo, viime viini-expossa vedin läpi sen tsekkiläisen tuottajan flightin. Se oli ensimmäinen kosketus ikinä tsekkiläiseen viiniin. Siellä ei paljon tehdä viiniä vissiin muutenkaan. Olisit yllättynyt, niitä ei vaan missään näe. Elikkä ensimmäinen viini, jos mä osaan oikein lukea, tämmönen tuottaa kuin Martin Sebasta Harmony, missä on kerrottu tämmösiä rypälelaikkoja, kirjoita ylös. Riesling Valaski, Chardonnay, no se on tuttu, Muscat Moravski. itse asiassa tämä Riesling Valaski on Welsh Riesling, by the way. Eli vähän Riesling, joka ei oikeasti mitään sukua itse Rieslingille. Ja se tulee Morava, a.k.a. Moravia viinialueelta. Tässä on kaksi isompaa viinialuetta Tšekeissä, joka jakautuu lähinnä siihen niin kuin itäiseen ja läntiseen alueeseen. Tämä on sitä itäistä ja Bohemia on sitten se läntinen. Mistä Kafka on kotosi? Eli jos on vähän surrealistinen episodi, niin olkoon se tribuutti mielisairaalle kirjailijalle, joka poltti oman tuotantonsa. Tässä meidänkin välillä harjoittaa sen kaltaista itsekritiikkiä. Noi pikselit vaan palaa niin helvetin huonosti. Mites sä oot? Tässä on valkastainen kypsän päärynän tuoksu. Menee jopa vähän semmoisen lipsipäärynän osastolle, mutta ei pahasti. Ja se on tosi fruit forward tyyli. Ottaen huomioon, että tsekki on ikään kuin aika pohjoisessa viininteon kannalta, niin tässä on tosi kypsää hedelmä. Siis mikä on yllättävä, tämä on tosi aromaattinen, tosi kukkaisa. Että vois kuvitella, että tässä olisi jotain muskat, kevyys, traminer, skenee. Pistetäänkö maistaa? Pistetään. Aika pistä vähän Rainerista. Tämmönen läskisuuntuntuma. Eli niinku vähän tulee mieleen, että Pinot Gris rypäilässä on tämmönen läskisuuntuntuma, mutta sitten siellä on taustalla myös semmoista hienojokoista hapokkuutta, mikä tekee siitä hyvin erilaisen kuin perinteisestä Pinot Gristä. Eli tää on niinku itse asiassa aika mielenkiintoinen makumaailma, koska tässä on myös semmoista omenan kotaa, vihreän omenan kuorta, eli semmoista ikään kuin pohjoisemman viinialueen makuun. Tämä on aika jännä paketti. Jos mä en ihan väärin lukenut, tosiaan tsekki puhun sille semihuonosti, niin niiden nettisivuilla tarvittiin sanoa, että on luomuviini ja hyvin terroir-vetonen kuulema. No se on varmaan kasvaa sitten omenapuita siellä tarhalla. Se on hyvin mahdollista, mutta se ei oikeasti. Tsekki viini, heitä peukkuun. Onko tämä niinku yllättävän hyvä vai yllättävän huono? Vai tämä on yllättävän hyvä, tämä on oikeasti. Ja siis mä pistän sen sivuttaan sen takia, että mä joudun järpäisesti olemaan uskollinen omille preferensseille, eli, mutta tässä on potentiaalia. Joo. Ja sitten täytyy muistaa, että ne mitä viiniekspossa maistettiin yhdessä tsekeistä, niin niissä oli ehkä vielä vähän enemmän idistä kuin tässä viinistä. Niin kun miettii kumminkin, että tsekki on silleen, siinä on vieressä niin kun suhteellisen tunnettuakin viinimaita, niin mitä se... Slovakia esimerkiksi. Mutta miten se mukaan sitten se rypäle ja se viini
loppusytäkin sen rajalle, että ei ne hirveästi rajoja katso. Mieto ottaa huomioon, että siinä on kuitenkin tosi lähellä Itävalta, missä tuotetaan tosi paljon laatuviiniä. Kyllä, aivan. Eikä se lipsu se osaaminen sinnekin puolelle. Elikkä seuraavaksi siirrytään Unkariin. Unkari on tunnettu Tokaj makeista viidestä. Tämäkin tulee Tokaj-alueelta. Tänne on niin Penditz, Ville Baumkauf, Tokaj, Muskotali, Sraz. Magyar meininki. Toivottavasti ei maistu magikselta. Mitäköhän toi Sraz tarkoittaa? Hyvin sä vedät. Lentää se tälle viimein. Eli Unkari on just tyyppiesimerkki semmoista maasta, joka sen jälkeen kun muuri murtui, niin sinne rupesi tulee aika paljon ulkomaalaisia sijoituksia. Eli sinne pantiin ihan kylmää länsimaista rahaa, jolla saatiin sitten nostettua se viiniskenä uudelle tasolle. Ja nyt enää odotetaan, että maailma löytää Unkarin viinit. Okei, eli tämä on ihan niin kuin organic white wine. Ja tämä Tokaj Muskotali on a.k.a. Muskat Ottonen, tietääks, eli tämmöisiä muskatin eri tämmöisiä härrölaikkeita. Nyt on tosi mielenkiintoinen tuoksu. Siinä on sahdilta. Siinä on suolaheinää, piikiveä ja jotain maatuvia lehtiä tai jotain sellaista. Ja oikeastaan hedelmää ei löydä laisinkaan. Siinä on pelkästään tommosia sekundaarisia, tertiäärisiä kummia aromeja päällä. Osaisitte muskatiksi heittää tämän rypäden laikkaan? Jos... Ei. Nipinopin tunnistan tämän viiden. Siis oikeesti tää haisee joltain bisseeltä. Siis jostain niinku Belgian tämmönen niinku... Shimei. Mä sanon, siinä on tietty hiivainen tuoksu, mutta se ei ole semmoinen hiiva, joka tulisi pulla pitkoon, vaan enemmänkin semmoinen vähän hienostuneempi. Mitä se nyt ikään tarkoittaa? Jos mä tällä kertaa aloitan. Hyvin yksioikoinen, aika lattee mun mielestä makumaailmalta, jos vertaa äskeiseen, jossa mun mielestä oli hyvä rakenne happojen kanssa, niin mun mielestä tämä jää vähän lyhyeksi. Se ei hirveästi niitä kutkuta mistään suunnasta. Siinä on pikkusen just niinku tommosia aika vihreitä aromeita. Siinä on hirveästi hedelmää mun mielestä. Mitä sä oot mieltä? No musta tässä on mielenkiintoista se, että tässä on tämmönen suolainen reuna tässä maussa. Se on usein niinku tämmönen mineraalisuus tietty. No on ne margaritalasit. Mut musta on tosi persoonallinen viini, tosi erikoinen. Jopa vähän semmonen niinku oksidoitunut tyyli, eli se hedelmä on jäänyt hyvin taka-alalle. Tulee jopa mieleen jotkut sherryt Espanjasta. Mä näkisin, että persoonallisuudesta täys kymppi, mutta sitten herkullisuudesta, niin pistän edelleen näin. Joo, mä pistän alhaalle persoonallisuus, joo, hyvin paljon karakteria, mutta mun tuomio, että... Passi, sä täytit Rainerilla. Tappakaa viinintekijä. Seuraavaksi siirrytään Italiaan, joka on ehkä aavistuksen näitä kahta tunnetumpi viineistään. Mutta tää on nyt jostain Italian syrjäkolkalta. Onko tää Friuli? Joo, siellä Slovenian, ihan siis kiveheiton päästä Slovenian rajalta. Eli tää on tämmönen kuin Terpin della Venezia Bianco Jakot. Ja toi Jakot aika hauska läppä, selvä vittuilu EUlle, koska ne ei saa kirjoittaa Tokaj. Koska se ei ole Tokajista, niin on kirjoittaa se väärinpäin sitten Jakot, joka on toisinpäin. Toi on muuten aika hyvä. Pieni kettunut siihen suuntaan. Toi osoittaa taas sitten italialaista vastarintamentaliteettiä. Joo, mun mielestä ton läpä heitti... Up to the man. Ton niin ekana heitti semmonen semikulttitila, kun Radikon heitti ton Jakot läpä, mutta nähtävästi muutkin tuottajat on innostunut siitä. Niin... Onko toi Terpin Terlan, onko se jotain yhteyttä vai mikä tää on? Ei siis, en, mulle mitään hajua. Mut toi, täytyy toi Friuli sanoa siis se, että siis Friuli on Italiassa, se on tosiaan siellä ihan Slovenian vieressä, ikään kuin Venetsiasta ylöspäin. Niin niillä on vuosisatoja ollut sama jaettu historia, niin ne käyttää paljon samoja rypäreitä kuin Sloveniassa. Niillä on samat viinintekomeiningit ja sukunimetkin on suht samanlaisia sielläpäin. Eli siinä on tietty niinku koskeläisyys. Tää on valkoisesti mieleen, tätä ei ole filtteröity, niin mun pitää dekantoida tää sulle. Mä en voi juoda Rainerista. Oot sä varmaan? Sä et tiedä, mitä sä oot vetänyt. No okei, no ehkä kiusataan sen, että pistää suoraan pullosta. Siellä kuolee mehiläisiä ja muuta. Sun hortonomi sekoilee. Kato tot väriin. Oho. Eli nyt on tänne kullan värinen. Mä en tiedä, välittyykö se sinne kameraan, mutta todella voimakkaan kullan värinen. Valkoviiniksi varmaan skin-kontaktia ollut, eli kuorikontaktia, ihan mitä varmasti yleensä enemmän käytetään punaviineillä. Mutta joissain harvoissa tapauksissa valkoviineillä tää taitaa nyt olla niitä. Joo, kyllä mä veikkasin kanssa värin perusta, mutta haistetaan mikä on hajumaan. Nyt puhutaan persoonasta, mutta hyvin ehkä miellyttävämmästä ja erikoisemmasta, tai ei erikoisemmasta, mutta miellyttävämmästä. Siis tässä on tammisuutta paljon, mutta sen lisäksi tässä on jotain semmoista niinku
eläinperäistä, eläimellistä tuoksua, mikä on aika erikoinen juttu valkoviinissä. Tuoksi ihan sitä nahkavyötä, millä sä lyöt mä aina sillä. Älä kerro siitä. Muuten paljastuu muukin rekvisiittä. Mut siis... Joudutaan ostaa XXX päätä viiniä. Niitä saa nykyään ostaa. Saako vaan. Ui helmeen. Mut sit tässä on myös semmoista, niin kun, jopa semmoista salmiakkista, kiviperäistä myös sellaista. Tiettyä Flintstone-meininkiä tässäkin. Tosi jännä tuoksu. Makumaailma on tosi tiukka. Siis tietyllä tapaa, tiedätkö, niin kuin tiukka, miten yleensä punaviinit on tiukki. Siinä on tiettyä semmoista grippiä, pientä semmoista, jopa tanniinia. Joo, ihan snadit tanniinit. Tämä viini todennäköisesti ikääntyisi aika kauniisti. Mutta maku on jollain tavalla tutumpi ja turvallisempi kuin tuoksu. Mutta tässäkin on tämmöistä mielenkiintoista, oksidoitunutta, mutta semmoista tietynlaista niin kuin hedelmän taka-alalla suhteessa. Mut näissä yleensä näissä viineissä on semmoinen läppä, että kun ne saa olla sitten niin kuin lasissa vähän aikaa tai Rainerissa, niin se avautuu, niin nämä härryt aromit ehkä antaa tilaa sille, ja sitten hedelmä nousee sieltä. Ne menee sille hassusti toisinpäin. Ehdottomasti peukku ylös. Mä annan kanssa. Tää on mielenkiintoinen. Jos jostain löydätte näitä tosiaan niitä, että Alkosta ei löydy mitään. Mutta niin kyllä näitä voi varmaan jostain tilata nettikaupoista. No, mutta tää nyt on ainakin Viini-TV-historian pimeimmät viinit samalla pöydällä. Muistatko muuten jakson nyt ruvetaan ihan nostaakin sen, millä aloitettiin Viini-TV? En muista, ei hajukaan. Eikö siinä ollut jotain Tunisia? Mitä siellä oli? Aa, niin. Georgia, Tunisia. Niin. Kyllä tämä on suhteellisen häröjä aikaisemminkin. Palo niin. Juurille, eli häröilystä ollaan lähetty, niin jatketaan sitten näillä meiningeillä. Valitaan tämä nyt sitten niinku parhaaksi ja meiltä ja Raikulta. Ei muuta kuin hyvää. Kunniamainta tsekille. Hyvää kesän jatkoa ja palataan jollain järkevimmillä jutuilla seuraavaksi. Nyt tulee röyhtäys, moi. Moro.